Buongiorno, guten morgen, hyvää huomenta. Uuteen päivään lähdetään suihkun raikkaana, niin kuin aina. Mutta tätä camping-alueella suihkussa käyntiä ajatellenkin tehtiin tiettyjä valintoja. Ja hyvä mieli on siitä, että ne valinnat toimi tosi hyvin. Mulla on nyt tässä tällainen joustofroteesta tehty saunatakki. Tän on tehnyt sellainen käsityöammattilainen kuin Sari. Mun mielestä hänellä on Facebookissa tällainen kuin Handmade by Sari Johanna. Sain vinkin veljeltäni, että hei, kysäsepä Sarilta saunatakkia karavaanarielämään. Ja Saria näkemättä pelkillä viestinvaihdoilla löydettiin yhteinen sävel, mitä takin pitää olla. Huppu, ei mitään nyörejä, pitkät hihat, koko matkalta vetoketju aina tuonne puoleen sääreen asti ja etutaskut. Niin tämähän on aivan täydellinen, kun lähtee tästä retkipakulta kipsaamaan varvassandaaleissa tuonne suihkuun. No, toinen asia, mihin me varauduttiin kummallekin, on niin sanottu suihkukassi. Eli täällä mulla on ihan tämmönen peruskangaskassi. Tänne sitten tietysti lähtee mukaan pyyhkeet, suihkukeelit ja muut tuotteet, mitä sillä suihkureissulla tarvitsee. On tässäkin nähty, kun ihmiset kantaa kainalossa jotain toilettilaukkuja ja pyyhettä tyyliin hampaissa ja sitten ne laahaa maata tuolla, niin tämä on osoittautunut erittäin toimivaksi ratkaisuksi. Mun puolison ratkaisu tähän saunatakkiin oli sellainen surfipontso. Löytyi ihan Salandolta ja hän on ollut myös erittäin tyytyväinen omaansa. Eilen oli puhetta noista keittiöpyyhkeistä, joista meillä oli puute. No minäpä reippaana tyttönä kipsasin sitten tonne paikkaan, mistä löytyy noi pesukoneet ja tunti 13 minuuttia 60 pesu hyväksi tuli. Ja me hankittiin tälle reissulle toi kelattava pyykkinaru ja sitten siinä tuli pussille ne itse asiassa metallisia pieniä pyykkipoikia, niin nehän on käytössä koko ajan. Ihan älyttömän kätevä. Toi kelasysteemi, kun sen saa kirittyä ton pyykkinarun, siinä on vaan veivi. Tällä hetkellä se taitaa tulla tuolta auton peilin takaa, niin toimii kyllä loistavasti. Myös pyykkipojat on tosi jämäköitä, vaikka ne onkin hurjan pieniä, niin siellähän meillä on nyt sitten suihkupyyhkeet kuivamassa. Eilisiltainen issue olikin sitten sellainen, että meiltä meni sähköt. Ihan 1-2 yllättäen ruvettiin nimittäin laittamaan puhelimia ja muita vehkeitä lataukseen ja havaittiin, että jaahas, pistorasioista ei tulekaan virtaa, koska vaikka meillä on aurinkopaneeli katolla, niin tässä ei ole sitä inverteriä, että me saataisiin noista normipistoraseista sähköä ulos. No, ulkona oli jo pimeää, pienen LED-lamppusen varassa lähdettiin, tai minä lähdin ensin selvittämään tilannetta ja kävelin tonne sähkökaapilla asti ja kaikki näytti olevan ihan ok. Ei ole mennyt sulakkeita ja jatkopalat on kiinni ja jopa tuolla auton alla se kela näytti ihan niin kuin olevan kaikki kunnossa. Mentiin sitten yhdessä vielä kelaa ihmettelemään ja siinä olikin käynyt niin, että se johto oli niin kuin näennäisesti siinä pistorasiassa, mutta ei kokonaan. Ja mä en tiedä, mitä siinä on sitten tapahtunut. Ne sähköt meiltä varmaan on mennyt silloin, kun tuohon tuli uudet naapurit. Heillä näytti olevan myös keltainen jatkojohto. En tiedä, onko ne jotain sitten niin kuin kiskonut niitä johtoja siinä vahingossa mennessään. Ja se on sitten jotenkin niin kuin, ei sekään voi olla, koska se on tosi napakasti siinä kelassa. Mutta anyways, tilanne korjaantui ja nyt aamukahvia. Hiusten kuivattelua auringossa ja tämän päivän agendalla on kanu. No niin. Ja täällä on nyt meidän pikkuinen kaasugrilli in action. Tässä siis valmistuu kevyttä aamupalaa, että jaksetaan sitten meloa. Ja saanko mä nuo eggyn kasvot? Kyllä. Eggyt ovat siis tommoset kananmunanpaistorinkulat ihan äärettömän kätevät.
ja varsinkin tällaisessa parillasysteemissä, niin ei sitten kananmunat levähdä pitkin poikin. Sieltähän alkaa aurinkokin pikkuhiljaa tulla esiin. On siis herätty varhain, ihan ilman herätyskelloa. Ehkä sen verran tästä meidän kalustosta, että aika tavallisella perussetillä mennään. Ihan iPhone on käytössä ja mikrofonitkin on, olikohan Ulansi. Eli ihan muutaman kympin perussettiä. Ajattelin palata vielä tähän meidän ensimmäisen illan ja yön ukkosmyrskyyn, kun meilläkin hieman tuolta liukuoven välistä tuli vettä sisälle ja mattoa pyykättiin ja kaikki oli märkänä. Itse asiassa nyt huomattiin, että jopa tämä meidän ulkopöydän kansi on ruvennut kupruilemaan, vaikka hän ei siis ollut missään vaiheessa tämän suoraan sateessa. Keskusteltiin tuon naapurin kanssa. He on tehneet tätä karavaanaritouhua varmaan koko aikuiselämän. Eli tämä pariskunta, kun ovat olleet kahdestaan, niin tämmöisellä Marco Polo-retkeilyautolla reissanneet. Ja olikohan nyt viimeiset 6 vuotta. Heillä on sitten ollut tuollainen täysintegroitu Carthago, koska lapsiakin on 2 kappaletta ja hekin on jo teinejä. Ja me ihmeteltiin, kun hän sitten lähestulkoon puolipäivää vietti tuolla autonsa katolla, niin se sade oli niin kovaa, että tuosta naapurin autosta tuli vettä sisään joka ikisestä luukusta. Eli hän joutui kaikki tiivistämään, kaikki kattoluukut, sieltä oli tullut vettä läpi, heillä on saksalaiseen tapaan myöskin satelliittiantenni. Mutta kaiken kruunasi se, hän vielä pyysi meidät katsomaan tuonne auton peräpäähän, eli siellä on peruutuskamera vielä tällaisen lipan alla, niin jopa sieltä oli mennyt vettä sisään. Mut kertoo, mun mielestä heillä on ollut 6 vuotta toi auto, että ei ole koskaan olleet sellaisessa kelissä, että olisi ikinä mistään tullut vettä sisälle ja nyt se sitten tapahtui täällä. Että jos me nyt ajateltiin, että no miksi meillä vuotaa sitten toi liukuoven ylälaita, niin ehkä se on sitten ihan ymmärrettävää, jos näin kävi muillekin. Mutta nyt lämmin aurinkoinen päivä tosiaan tulossa, varmaan joku 26-27 astetta. Ja kunhan tässä on kahvit juotu ja aamiaiset syöty, niin ei muuta kuin aurinko rasvaa vähän pintaan ja vesille. Sää on tänään oikein kiva ja aurinkoinen ja nyt on tuotu meidän kajakki tähän venesataman läheisyyteen. Siinä on nyt vasta laitettu noi pohjat, eli sisäpohja on paikallaan tuolla ulkokuoren sisällä ja seuraavaksi ruvetaan pumppaamaan. Ja silloin rupesi hurina käymään, eli toi meidän elektropumppe pumppaa nyt ensin tämän kanuun ulkolaidan täyteen, eihän siinä kauaa mene. Ja sitten kun toi pumppu pysähtyy, se on merkki siitä, että ilma on riittävästi ja sitten aletaankin täyttää tota pohjaa. Noniin, nyt sitä ollaan valmiina lähtöön. Eli penkit on paikallaan, melat on askareltu kasaan, tuommoiset 3-osaset. Ja ei muuta kuin siirrytään tonne laiturin päähän. Ja hän kerkee siitä hyvin mennä alta pois. Täällä järvellä onneksi käy virvoittava tuuli. Vesi on kirkasta, mutta täällä on hirveän paljon roskaa. Tiedä sitten, onko se keskiviikkoillan myräkkä jostain ajattanut tätä alas. Me asutaan siinä Reinijoen lähellä ja sama ilmiö on havaittavissa meillä, että kun on kova sade jossain, niin sitten joetkin on aika karsean näköiset ja se kestää muutaman päivän ennen kuin se siitä sitten vesi taas kirkastuu. Meillä kävi sellainen lakkiaksidentti, eli mun päässä piti olla toi vihreä isompi leerinen, mutta sen verran tuulee ja en älynyt laittaa leukahihnaa kiinni, niin sehän jo ländäsi tonne
Lukanojärveen, mutta Meloja sai sen pelastettua. Vaihdoimme lakkeja, koska hiuksettomana märkähattu ei ole niin paha homma. Tässä tietysti kun kannattelee tätä kameraa, niin saa vapautuksen tästä meloamisesta, mutta on kuitenkin sillai rauhallinen järvenpinta, että ihan yhden mailojankin voimin päästään eteenpäin. Nyt näettekin tämän meidän camping-alueen näin järveltä päin. Eli tämä on siis TCS Camping Lugano Muzzano. Toki meille ensimmäinen leirintäalue, mutta täytyy sanoa, että ei ole kyllä moitteen sijaa. Kaikki palvelut on toimineet aivan fantastisesti. Kaikki saniteettitilat on olleet tosi siistit, kuten myös tiskauspaikat. Täällä on pieni kauppa myöskin. Siellä käytiin eilen. Löydettiin jopa yllättävänkin hyvin sellaista, mitä meillä on kotonakin. Se on muistaakseni täältä Tessinin alueelta sellainen viikulasinappi, mikä on tosi kiva juustojen kanssa. Ja ei viititty sitä isoa purkkia ottaa kotoa, niin tadaa! Sieltähän sitä löytyi pienempi versio. Myös noi paikalliset oluet oli kaikki tuosta leirintäalueen kioskista. Täällä meidän leirintäalueen uimarannalla on tommonen erittäin houkutteleva uimalautta. Mutta en tiedä, tuleeko sitä testattua tänään. Tuntuu olevan niin paljon noiden lapsukaisten suosiossa, että ehkä sitten kuitenkin menemme tuonne uima-altaan asiakkaaksi. Leirintäalueella toki myös ravintola. Ei olla siellä syöty, ollaan urhoollisesti lounaat ja päivälliset tehty meidän pienellä kaasugrillillä. Mutta näytti olevan valikoimassa ainakin pizzaa. Ja kyllä siellä on ihmisiä nähty syömässä päivän mittaan. Olikohan tuo peräti aamu 8 ilta 10 auki. Ja toki bonuksena vielä Respasta löytyy suomea puhuvaa henkilökuntaa. Se tuli meille aivan yllätyksenä. Tämä on meidän viimeinen kokonainen päivä täällä. Tämän melomisen jälkeen luultavasti jätetään kanu kuivumaan ja siirrytään tonne uima-altaan puolelle. Hetkinen, ehkä lounasta on syötävä jossain välissä. Mutta tästä taitaa tulla niin sanottu pool day ja kanu kuivumaan ja huomenna on siirtymä sinne meidän pustoparkkiin, joten nyt ollaan sen verran kaukaa viisaita, että me puretaan toi leiri eli markiisit, pöydät, tuolit tänä iltana ihan siltä varalta, että jos nyt taas tulee joku yllättävä ukkoskuuro, niin me ei olla sitten pulassa märkien vehkeiden kanssa huomisaamuna. Heti melonta reissulta tultuamme kannettiin siis kanu tähän autolle. Silloin lähtiessähän me pumpattiin lähempänä tuolla laituria. Tietysti se on aika äänekäs se pumppukin, mutta tuotiin kantamalla tähän ja siinähän se nyt auringossa marinoituu ja kuivaa kivasti. Laitamme sen myöhemmin sitten takaisin reppuihinsa ja kuljetusvalmiuteen. Meillähän siis oli tarkoituksena syödä keittolounas, mutta koska on niin kuuma, niin lautaselle päätyi meidän Aldista ostamamme fitnessbrötlit. Fitnessbrötli sisältää jotain hedelmää ja reilusti pähkinöitä. Niitä yleensä Sveitsissä on kaikissa supermarketeissa. Ja nyt tämä myöskin paikallinen juusto, vähän hedelmää ja tuossa onkin tuo viikunasinappi. Syötiin siis kevyehkö lounas, käytiin tiskaamassa ja lähdettiin kauppareissulle. Meillä oli sillä lailla tuo jääkaapin tilanne, että oikein ajateltiin tänään perjantain kunneksi nyt jotain pihviä tai jotain ja meillä ei oikein jääkaapissa ollut tavaraa, mutta helteistä huolimatta Aldi on kuitenkin lähellä
löydettiin sieltä mitä tarvittiin ja ostettiin lisää fitnessbrötliä, vaikka normaalisti nyt ei kyllä mitään leivänsyöjiä ollakaan, mutta se on kuitenkin tämmöisissä retkiolosuhteissa aika näppärä vaikkapa lounas. Nyt me vedetään vähän henkeä, juodaan vettä ja tuossa tullessa katsottiin respanurkalta, niin lämpötila oli 29 astetta, joten iltapäivän kuuminta aikaa lähdemme viettämään tonne uima-altaalle. Nyt on kanu saanut kuivua iltapäivän tuossa auringossa ja pumppuhan toimii myös niin, että sillä saadaan imettyä tuolta ilmat pois. Mikäs sen kätevämpää, ei tarvitse odotella sen tyhjenemistä, eli annetaan ton tehdä työ, sitten taitellaan kanu kasaan ja takaisin reppuun odottelemaan seuraavia seikkailuja. Ja kanu on takaisin säkeissään. Tuo pumpunsäkki menee vielä tuohon ensimmäisenä nähtyyn laukkuun. Ja täällä meillä on koko runko. Nyt tulikin muutos suunnitelmiin, eipä grillarekaan tänään, vaan lähdetään tonne camping-alueen ravintolaan. On se nyt pizzaa tai mitä tahansa heillä onkin tarjolla. Sääkartta näyttää siltä, että viimeistään yöllä on tulossa jonkunmoisia ukkoskuuroja, joten mehän pelattiin varman päälle ja on purettu kaikki tosta ulkoa, eli pöydät, tuolit, matot, meidän niin käytännöllinen pyykkinaru ja rullattu ylös markiisi. Voisihan se olla, että aamu valkenee aurinkoisena, mutta me lähdetään aamulla jatkamaan matkaa ja me halutaan huomenna tehdä ostoksia. Ja Sveitsi on vähän sellainen, että lauantai on ihan hirveä päivä ruokakaupoissa, että yritetään välttää kaikin keinoin. Ja paras tapa tähän asti on ollut se, että menee aikaisin aamusta, jos on pakko lauantaina mennä kauppaan. Joten yritetään tällä strategialla. Me siis huomenna ajetaan tähän meidän Nomadi.camp-sivuston kautta varattuun niin sanottuun puskaparkkiin, eli se oli muistaakseni 300 metriä tämän maatilan ulkopuolella pellon laidalla puun alla, joten sinne mennään. Päästäksemme sinne lähdetään takaisin pohjoiseen päin, on tietysti taas tultava Gotthardin läpi ja huomenna on lauantai. Joten rehvasta retkeilymieltä. Katsotaan minkälaista meininkiä sieltä tunnelista läpiajaminen on. Ja koska me ollaan siellä sunnuntaihin asti, eli vaan yksi yö, ja sunnuntaina jatketaan matkaa sitten taas toiseen TCS-campingiin tuonne Interlakenin lähelle, niin sunnuntainahan ruokakaupat tässä maassa eivät ole auki, joten huomenna täytetään kaapit sit sillä tavalla, että meidän ei tarvitse ostoksia sitten tehdä ainakaan pariin päivään. Sen seuraavan campingalueen lähellä on supermarketti, mutta koska se on folk, niin folkissa ei ihan niin hyvät valikoimat ole ja meillä nyt ei ole niitä polkupyöriä, että kävellen on kaikki tehtävä, niin hoidetaan tämä alta pois sitten huomenna. Saatamme pyörähtää myöskin tuolla Obi tee se itse marketissa. Pääni takana on latauksessa vehkeitä, eli totta kai tämän illan missiona on myöskin ladata kaikki, mikä latausta tarvitsee, koska kun me ei olla maasähkössä, niin meillä ei pistorasiat toimi. Ja varavirtalähteitä nyt on sen verran, että kyllä me siellä pärjätään, mutta
niin kauan kuin nyt tuossa sähköä on, niin mitä kuvitteellisempiin paikkoihin sitten viritellään näitä johtoja, että saadaan kaikkiin laitteisiin virta. Nyt me lähdetään syömään ja huominen on päivä uusi.